Tänään me tarkastellaan Matteuksen evankeliumin 12. luvusta aika tiukkaa Raamatun paikkaa. Se kuuluu näin. Minä sanon teille, jokaisesta turhasta sanasta, jonka ihmiset lausuvat, heidän on tehtävä tuomiopäivänä tili. Sanojesi perusteella sinut julistetaan syyttömäksi ja sanojesi perusteella sinut tuomitaan syylliseksi. Mutta eihän se näin voi olla. Eikä hyvänen aika sanojen perusteella viimeistä tuomiota sentään langeteta. Mietitään, mitä tässä sanotaan. Ensinnäkin tämä teksti muistuttaa meille, että meidän pitää valvoa puheitamme. Eli ensimmäinen asia on se, että mieti, mitä puhut. Tämä turhat sanat ei tietenkään tarkoita, että ei saisi sanoa hauskoja sanoja, tämmöisiä jokapäiväisiä sanoja tai huumoria, ei tietenkään. Vaan se nyt on helppo ymmärtää, että se tarkoittaa pahoja sanoja, ilkeitä sanoja, valheellisia sanoja, loukkaavia sanoja, kaikkea sellaista, missä me haavoitamme toista tai puhumme väärin. Niitä ei siis pitäisi sanoa. Ne vahingoittavat meitä ja meidän ympäristöämme. Mutta niitähän tulee sanottua. Kukaan meistä ei kyllä selviä puhtain paperein, se on täydellisen varma. Eli kukaan ei mittaa täytä. Ja tämä on nyt huolestuttavaa. Kukaan ei mittaa täytä. Ja niinpä tämän tekstin toinen tarkoitus onkin se, että se osoittaa meidät yksinkertaisesti syylliseksi, lainrikkojaksi. Siis tämä teksti on lakia. Ja jos tätä ei ymmärrä, teksti on lakia, niin silloin tätä on mahdoton käsittää. Jumalan sanalla nimittäin on kahtalainen merkitys. Se näyttää tien, miten pitää elää, mutta samalla se osoittaa meidät aina syylliseksi, lainrikkojaksi, mahdottomaksi. Se siis tuomitsee meidät kadotukseen. Ja sinne me kaikki tämänkin sanan perusteella joutuisimme. Ja siksi on Jeesus tullut, koska Jeesus antaa synnit anteeksi. Ja tämän tekstin viesti sen lisäksi, että se muistuttaa meille meidän sanoistamme, niin se muistuttaa siitä, että me, jotka sanomme pahoja sanoja, vääriä sanoja ja suusta lipsahtaa monenlaista väärää, saamme tänään tulla Jeesuksen luokse ja joka päivä uskoa, että elämme anteeksi antamuksessa. Ja sen takia tämä vie meidät Jeesuksen luokse.